Joo, se on Mr. Mango täällä, terve. Tänään mä ajattelin kertoa Kakkutsin kanssa uusia juttuja. Tai no, huonoja juttuja Growtopiasta. Ja me aloitetaan kohta. Joo. Joo. Eli eka asia oli kämmäri. Mä vihaan kämmäreitä. Mä voin kertoa, miten reportataan. Yksi on hyvä. Ota screenshoti. Jotkut, ketkä ei tiedä, paina tuota pitkää nappulaa, jos sulla on Samsungi, ja et näyttöinen päällä, paina sitä pohjaa. Se tulee vähän niin kuin kehykset. Ja sitten, kun siellä on jakotapa, jos teillä on Twitteri, niin lähettäkää sinne ja menkää Hammummun sinne ja lähettäkää se Hammumulle. Hammummulla katsoo sen nimen ja niinku bännää sen. Mut jos älkää teekään, koska tekin voitte joutua. Niin. Ja siis saa huonon maineen. Niinku Growtokenissa käymäämisestäkin. Niin. Ei se oo hyvää maine. Esim. Mun kaveri, Se on skämmännyt Aistragon 3. Niin. Ja monet E-vinksit ja monet D-vinksit. tosi Se käyttää nobo-taktiikkaa. Tai no ei se kyllä hirveän nobo, mutta no joo. Joo, mutta Tuo on yksi hyvä. Siirrytään toiseen. Päätä se seuraava. seuraava. Growtopias kämmäri. No joo, sä voit kertoa sinun ylipuhelmaan. Joo, eli Growtopias kämmärit on semmosia, jotka tekee niinku vaikka bimbaalle paajekoulin. Ja sit se onkin mahoton. Ja sit kaikki ylittää sitä. Ja ne saa niinku Growtokeneita, koska tosi moni ylittää. Hei, stop. Ja että se on mahdollinen. Ja sit siellä on 4 ovea. Ja jostain voi voittaa vaikka vaikka 4 VL. Mukavasti voisi voittaa yhdestä ovesta. Mutta mikään niistä ovista ei mene oikeasti sinne paikkaan. Niin se on sillä aikana, kun ne kerää sillä ajalla, se käyttää muita hyväkseen Growtokenien. Et moni tyyppejä on siellä. Joo, me seuraava. Joo. No, no, mulla on vaan lyhyt, mutta Growtopiasta voi saada huonon maineen, jos sä teet jotain, no vaikka haukut ja kaikkea. Sitten voi leviä eteenpäin ja simmet, kaikkea tommosta. Niin. Että älkää haukkuko tai kiusatko Growissa. Varsinkaan teidän omia luokkalaisia, jos olette vielä peruskoulussa. Peruskoulussa. Kuulosti niin väärin. No, Oli jokikoulu. mutta ei sanoa koulu. Ehkä. Eikä. Ota. Kiitos. Joo, päätäksä seuraava. Semmoiset välttää, kun tekee niinku YouTuben video. Ja sit ne ei teekään vaan, et ne haluaa, et siinä denotaan. Elikkä teidän täytyy mukaan dropata niille kamaa. Niin, koska mutta esimerkiksi nyt jos vaikka tänne Jos tuli vaikka joku- he sukats tai kakkut, niin se kyllä vaihtaa nimen, koska jotkut tietää sen käyttäjän salasanan. Niin, jos jompikumpi meistä tulee, niin Jos jompikumpi meistä tulee johonkin maahan, ja te olette siellä. jos me kysytään, että voitteko te donaa, ja jos mun semmonen salainen juttu on, että niin, se on, että jos mä en oo oikeesti tällä käyttäjällä, niin mulla on semmonen niinku juttu, salasana tai semmonen, että miten aina tietää, että mä oon mä. Niin se on, no meillä on varmaan sama. Se on, mulla on ainakin se Mister.
joku on sun tyypillä, niin sitten niinku sä tiedät, että jos joku on sun tyypillä, niin jos sä tiedät, niin sanottuna salasana. On Minecraft Diamond. Mikä on läpi. Hei vittu! Yes, se tuli. Yes. Joo, moi tubaan. Tuo Villen pikkuinen, niin se yes. Joo! No joo! Ja tehdään. Joo. Nyt kerrotaan video. Kerrotaan. Tehdään. Minä on yksi hyvä tyyppi. Toi on ykkösluokkalainen ja tuolla on 3 VL. Mä en halua ikinä skämmeri. Voitko Jonaa? Ei oo. Yritän myydä varmaan seille. Mitä se on? Mikä toi on? Baseball bat. Sano, että se on VL. Hiljaa! Joo, ante! Baseball bat. Onko? Miksei Janu saa tulla? Piditte. Okei, se on Mr. Mango. Eikö? Miksi mä nyt taas sanon mun nimen? Mä en varma. No mut kuitenkin. Jos te tykkäsitte, painakaa tykkäysnappia. Ja jos te olette uusia, voitte tilata. Sä sanoit jokaisessa videossa noin. Koska se on mun lopella. Ja jos olette uusia, niin voitte sitten tilata minut. Hei, menkää Trademaahan nimeltään EGUDJ ja ehdottomasti Litskakku. Siellä on jotain. Se on mummo ja vielä on yksi. He Sokkos on yksi kansmaa. Se on Maja. Mäkin voisin lopetella kohta. Tekisikö vielä Minestä vai? Kummat tekis Minestä vai Matopelistä? Minestä. Okay. Kuinka vetää videoita? Ja mun PS PlayStation 3, niin minun nimeni on, millä minä pelaan, on Vox Elemental, mä jäin johonkin tyyppeihin. Pelkkä Vox Elemental minä olen. Onks täällä sun puut kasvamassa? Häh? En mä niitä toivi. Oho. En mä niitä ottanut. Joo vai? Joo, mulla on tosi paljon. Mitä? Ei tuo tätä. Mitä? Tää jäi jumiin. Mitä pitkäs takaisin sun? Oikeastaan jäi jumiin. Mä tulen painaa. Kato, he sokkosmaa. Onko se vielä? Oh? Ja käytä
enää vai sitä litskakkua? Käytän. Mikä se oli vahinko, hä? Miten voi hakata puun vahingossa? Ketä on hakannut? Adi ukko. Niin vieläkin oli täällä. On. Onks noin sen puita? Itse! Niin, mä hakkasin kaikki puut jalkaan ja sanoin, että se oli vahinko. No se hakkas mun 3 Fire Escape-puuta. Mulla jäi kännykkä jumeen. Sen saa näin. Ota akku pois. Hyvä idea. Pitää saada eka kuodit pois. Kato, kun mä yritän... Tai no joo. Se oli Mr. Mango. Ja tilatkaa ja tykäilkää. Kiitos, että katsoitte. Oli Mr. Mango. Moro. Joo, tänne. Mitä mä teen? Eikö oo?